Jukkalan toimittaja aina. Haluaako Jukka antaa lausunnon? No en mä nyt justiin, mutta kysy samaa 11 maan silloin. Terve. Pitää filterin läpi käydä ilma-asemassa. Käyn nyt katsoa, että osaako ne näyttää työnäytöksiä. Hän nyt on ulkona. Ulkona? Osaako ne auttaa? No, en mä tiedä. Mä piti näitä ruveta arvostelemaan, mutta kyllä mä oon nähnyt kun lumipöllyä. Mutta Meidän piti sitä piikkirumpua käydä katsomaan. En mä ainakaan karkinen. Niin pian siitä. Niin, 3:30 se on. Vähän aikaa. Jonkun aikaa jos katsoo, mitä siinä on. Vartin 5:hän se. You go 3 drinks. So it's one snort. How expensive? Breakfast. Paljon liikkuu. Se käyttää kurmatuskalustia, se käyttää alustajaa, että ollaan vaikkei septimänä tällä hetkellä, ollaan liikkeellä ja huolehditaan siitä polasta. Se säästää keväällä. Annahan vähän. Vähän hyvää huomenta. Huomenta. Vähän. Ollaan nähty tuossa. Se on ollut Seinäjoella. Mä tulin eilen synti olla, että sieltä tulee sitä nopeasti käynyt pitkään. Astuusta vähän. Eikö siellä Vähän. onko sulla oikein videokamera? On. Aattelitko? Vaan vähän muistoja talteen. Ihan oma. Joo. Niin. Sun on hyvin. On tuo, mitäs tämän nousu? Anita. Mut sen mä yritän nyt taas just yritin tulla kysyä paljonko täällä on kävijöitä, että mä tiedän että tapahtuu. Saa varmaan jo No se on siellä tonnin. Niin mä just tiedän, että varmaan on siellä tonnin verran. Joten se onhan niitäkin eri hintaisia, On. mutta tonnin kieppää varmasti. Tuolla Pohjanmaalla on herra tiehallinto. Tervetuloa Pohjanmaalle. Päivää. Se tiedottaja. Aha. No niin, Mauri Pukkila on nimi. Jaha, täällä on lisää. Täällä on Mä oon pestannut tänne esittelijää, että jos tulee moittijoita, niin ne on syyllinen. Joo, löytyy se. viimeisin tietäs. Niin. Ja tossa on Vaasanlahden. En mä kattonut. Mitä siinä on?
Vai Pohjola? Mikä siellä on? Ei, on pohjalaisen tämmöistä. Minkälainen juttu? Talvitiepäivät ja Onnettomuuksista samaan ja aikaan. sitten samaan aikaan. Eikö sulla ole vanha lehti? Onko tää vanha lehti? Mulle se on yhtä uusi. Kannattaisi lukea. Paketti Tuovilassa samassa paikassa 4 päivän aikana 5 ulosajoa. Jaha, ja semmonen kuva on. Niin, Semmonen kuva on. raiteiden vuoksi. Joo, joo. Se olisi pitänyt eilen olla siinä mielessä hyvä, että raiteista on valitettu niin paljon. Mutta tämmöisessä tapauksessa minun vastaus on se, että ne on liian matalat ne raiteet, että siitä pääsee ulos. Kato, jos ne on riittävän syvät, niin kaikki ajaa siitä. Mutta kapealla tiellä välillä, kato jos niin kohtaamistilanteessa, niin jos pakko päästä siitä. Ja siinä se on. kun raiteesta lähdet ulos, niin sitten niin yliohjautuu ja siinä helposti joutuu sitten tavallaan. Joo, ei. Hieno joukkue täältä. Niin. Nähdä. Ketä muita töissä sitten on? Viemestari Ajakoisen. Joo. Kilpailu. Aivan. Mutta onhan tämä kannustaja nämä Suomeen. Nehän on. En minä pitäisi niitä. No mutta nehän on tulostavasti. Onhan ne nyt hulluja, jos ne lähtis kilpailemaan. Työssä tarkoitettu. Se on vähän toinen juttu. Aha, aloitetaanko tuolla nyt sitten se nauhalle? And then you will be back here. It goes to the city center. The city center and all to all the hotels. You don't have to go to the other place, to the art center. You can jump to the city. The art center is in the middle of the city. And there is no more English language expressions. You don't have. This one is there. This one is only other one. Okay. Ruotsin kenttä tuossa. How you doing? Vintervägdagarna. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to continue the Winter Road Days seminar. Ensimmäinen puheenvuoro on toimittaja ja kansanedustaja Pertti Salovaara, joka kertoo kokemuksistaan. Ole hyvä. Oikein hyvää huomenta arvoisat tiepäivien osallistujat ja tervetuloa myöskin omalta puolestani Suomen talveen. Kauempaa tulleille vieraille ei meillä kelien puolesta aina näin hyvin mene. Yleensä saamme tarppoa loskan ja rännän seassa. Olen kuluneen vaalikauden, mutta hämmästyksekseni kyllä jo 2 hallituksen aikana ollut liikenne- ja viestintävaliokunnan jäsen. Ja liikennetoimittajana olen toiminut noin 6 vuoden ajan. Ja niinpä aluksi luon katsauksen liikenneturvallisuuden kehittymiseen lainsäätäjän näkökulmasta ja lopuksi liikennetoimittajan näkökulmasta. Kaikilta osin nämä perspektiivit eivät ole aivan samat. Liikenneturvallisuuden kehittämisessä tavoitteet ovat kohdallaan. Kuolemaan johtaneiden liikenneonnettomuuksien määrä on valtioneuvoston määrittelemän tavoitteen mukaan saatava laskemaan siten, että niitä on korkeintaan 250 vuoteen 2010 mennessä. Pitkässä juoksussa tavoitteena on, ettei kenenkään tarvitsisi kuolla tai vammautua tieliikenteessä. Viimeksi mainitun toteutuminen on tietysti epätodennäköistä, mutta tässäkin tapauksessa liike on vähintään yhtä tärkeää kuin päämäärä. Seuraava otsikko on meillä laatuvaatimukset kelin ja liikenteen seurannalle, ja siitä kertoo meille tekniikan tohtori Risto Kulmala. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat. Tosiaan nimeni on Risto Kulmala, toimin liikennetelematiikan tutkimusprofessorina VTT-rakennus- ja yhdyskuntatekniikassa. Ja tosiaan aion kertoa teille tänään laatuvaatimuksista kelin ja liikenteen seurannalle. Tämä on tämmöinen esitys, jonka olen yhdessä valmistellut tiehallinnon keskushallinnossa
työskentelevän Sami Luoman kanssa. Ja tämä mun esitys rakentuu tämmöistä seuraavista palikoista. Ensin lyhyt johdanto ja sen jälkeen kerron lyhyesti toimintaympäristöistä, erilaisista liikenteen palveluista ja miten nämä laatuvaatimukset liittyy niihin. Ja sitten käyn kiinni varsinaisiin seurantatietoihin ja niiden laatutasoihin. Ja lopuksi lyhyesti, että miten tässä asiassa ollaan menossa eteenpäin ja miten pitäisi mennä eteenpäin. No, mihin tämä meidän kirjoitus tai esitys perustuu, niin se on kaikki lähtöisin tämmöistä euroalueellisesta Viking-nimisestä hankkeesta, jossa on mukana 4 Pohjoismaata, eli Norja, Tanska, Ruotsi ja Suomi. Nyt sitten siirrytään erittäin ajankohtaiseen aiheeseen ja seuraava otsikko onkin: onko vaihtoehtoisia liukkauden torjunta-aineita? Ja siitä kertoo meille vanhempi tutkija Pasi Helsteen Suomen ympäristökeskuksesta. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli olen Pasi Helsteen Suomen ympäristökeskuksesta ja aiheena onko vaihtoehtoisia liukkauden torjunta-aineita. Eli kerron tästä Suomen ympäristökeskuksessa tehdystä tutkimuksesta, jonka nimi on MIDAS, joka alkoi vuonna 1998, eli noin 6 vuotta kestänyt tutkimus. Eli kerron sen eri vaiheista ja mitä tuloksia on saatu. Tämän tutkimuksen tavoite on tuottaa tietoa liukkauden torjunta-aineiden vaikutuksista pohjaveden laatuun sekä löytää vähiten veden laatua muuttavia ja ympäristöä kuorivia. Vuorossa kaukaisin vieras, eli Paul Keränen Minnesota USAsta, ja hänen aiheenaan on kokemuksia siltojen automaattisesta liukkauden torjunnasta USAssa. Welcome, Mr. Paul Keränen. Huomenta, good morning. First of all, I would like to thank the Finnish Road Association and the Finnish Road Administration for inviting me to speak at this conference. Today, I would like to talk briefly about the development of a de-icing technology in the US and Canada, and also some of the issues related to the development of that technology and the issues in the regarding performance. First of all, let me define what the technology is. This is fixed spray de-icers, and these are either mounted on roadways and or bridges to remove the slippery conditions caused by snow, ice, frost, etc. In the operation of this technology, it can be either automatic, so we are there using magnesium acetate that we can get by with a much longer life on our bridge deck. And presently, as I'll note later, we are planning another project on a similar large bridge with the hope and expectation that we can get much longer life from our bridge decks. Now I will talk very briefly about the systems themselves. What are they? I won't go into great detail. You can find more information in the report in the conference proceedings. But here we'll just mention that these systems, we have the hardware, we have the automatic and or manual control equipment, we have the liquid storage and pump systems, piping, dispensing valves, and then we have the RWIS systems, which they're sensors, the environmental sensors, and then we also have the pavement sensors, which collect the freezing data from the roadway. And I should mention also that later today, some of you will be going to the Raikko-Lado Bridge, and you will see one of the big systems and the biggest bridge and the biggest system here in Finland. And you will see much of what we are talking about here at the moment. You have the software associated with the project. You have the system activation and control to turn it off and on and whatnot. Communications. This communications can be done by land telephone, cell phones, radio,
remote control devices, and so on. Hardware. Again, as I noted, automatic control systems, manual control, liquid storage. I went through this once before. Here's an example right here of a small liquid storage system, pump system contained in this small house. You have the piping system. You can see some of the valves located alongside of the bridge. This is very typical what you would see in Minnesota, the US, Canada, and places like that. Here again is a small picture of a valve that drives one of the pavement spray heads. Here is just a very typical RWIS system. These will be located either near the bridge, on the bridge, anyway providing the environmental data which will be fed into the software so that will help control the system automatically. Here is a picture of one of the typical spray heads. This is similar to what we are using on the Mississippi River Bridge, and this will be very common in the U.S. There are different manufacturers that provide these, but this is what you would see buried in the pavement that will provide the spray for the de-icing system. Here is a de-icing system in operation. This is not the best operation, we think, because here at this spray, not very good, but anyway I say paljon kiitoksia, tack så mycket, and thank you very much. It's been a great pleasure to be here, and if there are any questions, I will be happy to try and entertain them. Thank you, Mr. Polkeranen. Ja oliko kysymyksiä? Joo, ole hyvä. Risto Kulmala from Technical Research Center of Finland. I have two questions. First one is the user reaction. So what sort of, have you studied or looked at the user acceptance, user reaction to these systems? I mean here, drivers, how they find these systems. And the second question was very specific concerning that you showed in one of your slides a warning system showing when the system was in operation. And you said that it was only on some of the bridges where equipped with such a warning system. And my question is, why is it that only some of those are equipped? Is it because of the spraying function is such that it disturbs the drivers more than on other bridges, or what was the rationale? Thank you. Yeah, thank you for those questions. The first question about the driver reaction. We actually did some field observational studies on the first systems that we developed, and we found that there was very little reaction. The ones where we had, initially when we started, we put the spray heads and the barrier a little higher up off the roadway, and we found that there might have been some small braking action, taillights, going on from that. But we really didn't notice any big surprises of cars stopping quickly or cars swerving. We did not notice anything like that. But just as a safety measure then, in the big system that we put in Minneapolis, we did put this warning system on there because we were concerned when we had so much traffic that we would be surprising people. But we learned from it. We actually learned from a project in Belgium. One of our persons went there to take a look and watch that system in operation. And the spray was just timed, and it was inserted in such a direction that the traffic could not even, you cannot see the spray as you are driving through. So, but we put it there just as a safety measure, that in case. But it does come on, and we have actually we have had people watching to see if the brake lights suddenly come on or if there's some sudden maneuvers. But no, we really have not noticed adverse reaction to the system spraying. And now the second question again was, let me see. I've lost track of the second one. I think you answered them. Oh, both in the same one. But no, we've been real pleased. Oh, I know what it was. Why is it not only on some bridges and why not on the others? Well, I think we learned from the big experience, from the big bridge in Minneapolis, that there has not been such a negative experience that we need to put those. So but still, some people are concerned. So some states, some places, you will find these warning systems. But yet, in other cases, the people feel that because of these past experience, they do not need them. So you are going to find systems where they're both there and not there. Ja vielä voidaan ottaa ainakin yksi kysymys, jos
En näe. Jaha, siellä joo, ole hyvä. Hello, Paul, Tapio. So what have been the actual cost savings in your systems? Have you been figured out? Okay, what are the actual cost savings? Well, for example, I don't remember the actual numbers in terms of cost, the benefits and all, but to give you an example, let's say for accident reduction. Formerly, on the big bridge over the Mississippi River in Minneapolis, we had about 25 accidents a year, major accidents, for 5 years in a row prior to putting the system in. Since we put that system in, we've had almost none. No, that's not quite right. I remember at a minimum, we had a 70% reduction in accidents. But we figured that is substantial in itself. If you if you put in, congestion delay benefits and some of the other benefits, I think at one point we had calculated a benefit cost ratio of something like 22-1, which seems quite high, but the benefits, congestion costs, can be very high. We were using the Federal Highway Administration estimates of hourly delay costs. So that was quite high as far as the benefit, and it still remains so today. On the smaller bridges, we have some small projects where maybe they are only 40, 50 kilometers long, and we used to have maybe 2, 3, 7 accidents a year, and essentially they have been eliminated. I showed you that one picture where we had the intersection at the bottom of the grade, and since the system was put in, I think there's been very few accidents at that location. So you not only had the accident reduction costs, but also the infrastructure savings. So I don't have all the numbers in my mind right now, but they have been fairly substantial. So personally, myself, I haven't seen the results. I am definitely a believer in that technology if it's put in the right place in the right project. I hope that helps a little bit. Okay, thank you very much.